tähän SRCA-finaaliin. Nyt ei ole varaa enää vilppilähtöihin. Nyt on sen hylky armottaa. Toivottavasti sitä ei tule. Helenius Kukkola, siinä ykkösrivi. Kiskola, Klemola, Lattila, Jensen. Rivi 2, rivi 3. Ja sitten vihreät valot ja mennään. Helenius, saako hyvän lähdön vai ei? Nyt on kiistaltainen. Klemola mennään sieltä välissä ja pitää kaasupojen loppuun. Klemola menee kärkeen. Helenius paikalle. Kukkola taistelee vaikutti siellä Kukkola Jensen Lattila sitten seuraavana. Ja hurja lähtö. Ja se meni ennen kaikkea, mikä on tärkeintä, se meni hyvin kun päästiin tuonne ylös. Ei tapahtunut mitään. Jussi Klemola, hyvät ystävät, ottaa ykköspaikan ensimmäisessä rallikroskilpailussaan. Klemolan Jussi sai nappilähdön. Helenius valitteli aikaisemmin tossa, että hänellä on pieni ongelmia lähdön kanssa. Nyt Helenius valitsee lisälenkin. Mutta onneksi pääsi sieltä sitten hyvin taittamaan sinne kassan paikalle, niin sitä kautta sitten pääsi liikkumaan voitti vaihtelua. Ja nyt on mielenkiintoista, kun Helenius on näin lähellä kärki kaksikkoa ja käyneenä lisälenkin. Kyllä vain, Helenius. Kolmas paikalla jäi. Klemola. Ison voitto. Muutama viikko sitten asfaltti Kuukussa yleisen luokan voitto oli niin lähellä. Se oli kakkossia silloin. Ja nyt tullaan ensimmäiseen rallikrossin SM-kisaan. Jussi Klemola, parikymppinen jätkä tuota vetelistä Pohjanmaalta tulee. Ja on ykköspaikalla, mutta pitää se nyt on niin kokenutta kaveria siellä. Kukkola lähtee haastamaan, tulee sinne Klemolan rinnalle. Ei pääse ohi, uittaa sieltä toiselta puolelta, tullaan rintarinnan. Kumpikaan ei luovuta. Klemola käy vähän penkalla ja Kukkola puristaa. Puristaa väkisin ohi. Pikkusen kun se ajatti siinä, pikkusen kävi peippas. Kyllä siinä kokemus meihänä nuoruutta tässä lähtee. Ja siinä Sami Kiskola, Kristian Jensenillä lisälenkit tehtynä. Ja kyllä se oli kova temppu. Siinä Kukkola näytti, että tällä kaudella sitten ennen ajetaan ja tiukasti tuossa mestaruudesta putkasta. Nyt katsotaan sitten. Petsku Heleniuksella on kyllä osakkeet aika korkealla, täytyy sanoa. Mutta Kukkola repii eroa nyt Heleniukseen ja tällä hetkellä mielestäni tuo ero on riittävä. Kyllä se alkaa heti, että Kukkola joutui eka taistelemaan Klemolan kanssa siinä ja Helenius hyötyi siitä tilanteesta. Ja nyt Helenius on ajanut sitten Klemolan kiinni, mutta Kukkola repii kaulaa koko ajan. Kukkola ajaa niin Kiskola, eli tuo trio käy kyllä kova armotonta taistelua. Jokainen SM-piste on tärkeä. Jotkut nyt monena vuotena SM-kultaa on voitettu ihan tiukilla eroilla. Eli Hautakoskiluotossa varsinkin ollaan ihan viimeiseen asti laskeskeltu pisteitä. Ja veikkaan, että tänä vuonna niitä laskeskellaan joka luokassa, joten jokainen piste, jokainen sija A-finaalissa, B-finaalissa on tärkeä. Kukkola on kärjessä, sitten Klemola, Helenius ja ero Heleniuksen ja Kukkolan välillä. Se on se, mikä nyt ratkaisee. Koko ajan siellä niin tietenkin tämä hiirileikkiä käytetään. Juuri näin, ja kuten sanoin, niin siellä taisi olla jokainen piste. Pisteet menee 27-15, 47 näin mennyt. Kun kyllä ja aika jo pisteet päälle, niin se on tärkeää. Kaikki pisteet pitää saada kotiin. Jarno Kukkolalla on nyt jo 3 pistettä. Sieltä Kukkola lisälenkille ja Klemola lisälenkille. Mitä tekee Helenius? Kukkola ei pysty haastamaan, mutta haastaako Jussi Klemola? Ei pysty! Jussi Klemola tuleeko toiseksi vai ei, Helenius kiertää sieltä, tulee ulkoa, Klemola ajattaa ulos ja Klemola ottaa kakkospaikan, Jarno Kukkola voittaa, Klemola on kakkonen, Helenius on kolmas, ei, vaan Peter Helenius oli maaliviivalla, oli nokka ennemmin, näin näytti täältä. Katso eroa, se on niin pieni ero. Ihan sadatonen. Just tullut semmonen putkurin pieni etumitta edellä. Kyllä, Helenius onnistuu sieltä nousemaan. Ja sitten vihreät valot ja mennään. Helenius, saako hyvän lähdön vai ei? Nyt on kiistaltainen. Klemola mennään sieltä välissä ja pitää kaasupojen loppuun. Klemola menee kärkeen. Helenius kakkos paikalle. Sitten Kukkola taistelee rajusti siellä Kiskola Jensen.
Helenius, saako hyvän lähdön vai ei? Nyt on kiistaltainen. Lemola mennään sieltä välissä ja pitää kaasupojelta loppuun. Sieltä toiselta puolelta tullaan rintarinnan, kumpikaan ei luovuta. Klemola käy vähän penkalla ja Kukkola puristaa. Puristaa väkisin ohi, pikkusen, kun se ajatti siinä. Toiselta puolelta tullaan rintarinnan, kumpikaan ei luovuta. Klemola käy vähän penkalla ja Kukkola puristaa. Nyt kunnon aplodit siellä ja tuuletukset. Jarno Kukkola, Jussi Klemola, Peter Helenius. Tässä se voi kannaa kolme nopeita tänään.